Moikka! Jenni täällä taas, terve! Multa monesti kysytään, että miten mä pystyn tekemään kanta-asiakastilauksen. Ja olenhan mä tehnyt siitä sen tekstiversion, kuvaversion, mutta tässäpä teille pieni opetusvideo. Eli kirjoittakaa tonne tietokoneen selainruutuun teammenander.myitworks.com, niin sillä pääsette meidän kauppaan. Kun ekan kerran tulette paikalle, niin se pyytää valitsemaan kielen sekä maan. Eri maissa on eri valikoimat, niin siksi täytyy valita se maa. Ei ole hirmu pelottavaa vielä ainakaan. Ja mulla täällä nyt on näköjään englannin kieli valittuna, mutta kappas, nykyään pystyykin tekemään tällaisen muutoksen. Eli vaihtamaan kieleen suomeksi. Näin. Nyt ollaan siis suomenkielisessä kaupassa. Ja kun halutaan ostoksille, valitaan myymälä. Ostetaan nyt taas se perinteinen bodywrappi, kuten myöskin siellä aiemmassa ohjeessani on. Ota tuosta keho. Voit myös valita siitä, missä oli se wrappien kuva. Täältä lisää ostoskoriin. Ja sinnehän se meni. Jup. Täältä voit valita sitten lisää wrappeja. Ja hei, hinta on nyt aika korkea. Toi on se hinta, minkä maksat, jos haluat ostaa vaan tämän yhden wrappipaketin. Ja se on siinä. Aika harvoin sitä tapahtuu. Useimmat haluaa saada hieman alennusta. Eli mä näytän, kuinka se onnistuu. Valitse täältä kassa. Ja nyt onkin tällainen jännittävä sivu. Täällä olisi nykyisen asiakkaan kirjautumiset, mutta jos et ole vielä asiakas, niin älä hätäile näistä. Kun olet asiakas, niin sä oot saanut käyttäjänimen ja salasana ja pystyt kirjautumaan. Täällä alhaalla lukee ei kiitos, tee tilaus vähittäismyyntiasiakkaana. Eli jos sä haluat maksaa täyden hinnan, tilata vain yhden tuotteen täyteen hintaan. Valitse sitten tämä. Mutta mikäli haluat saada tuotteet heti ekasta tilauksesta lähtien tukkuhintaan, niin tjadaa, paina tästä. Liity tekemällä kestotilaus. Mä en nyt täytä näitä kaikkia kohtia, koska mulla ei ole kenenkään asiakkaan tietoja tässä. Mutta aika yksinkertaista hommaa. Etunimi, sukunimi, katuosoite. Katuosoitteeseen kirjoita kaikki tarkenteet yhteen. Eli jos osoitteesi on vaikka katu 1A2, niin kirjoitat sen katu väli 1A2. Et laita välejä sinne. Kaupunki. Tiedät sen itse. Täältä voit vaihtaa sitten tuo FI. Mä yleensä laitan, mutta ei näillä oikeasti ole hirveästi väliä. Kaupunki ja postinumero. Jenkkityyliin nämä on vähän hassussa järjestyksessä. Jos haluat muuttaa maata, niin muuta. En tiedä, miksi muuttaisit. Tässä lukee salasana ja tässä lukee vahvista salasana. Tiedän, että nämä ei näy kaikilla selaimilla. Internet Explorerilla ei näy. Älä käytä Internet Exploreria. Joo. Siinä on muutenkin aika paljon kaikenlaista. Tähän kirjoitat oman sähköpostisi ja tähän oman puhelinnumerosi. Oman syntymäaikasi. Ja sitten voit valita sukupuolen tai olla sanomatta, jos et sitä halua kertoa. Toimitustapakohdassa valitset, oletko valmis odottamaan noin pari viikkoa vai haluatko tavarat käsis parissa päivässä. Maksukohdassa kerrot sitten maksuvälineen tiedot. Maksuvaihtoehtona on tällä hetkellä kortti, pankkikortti, luottokortti. Toimii ihan vaikka S-etukortti, jos siellä vaan on rahaa. Ja lopullinen katsaus ennen tilauksen lähettämistä. En nyt pysty menemään tästä pidemmälle, mutta hei, jos sulla on probleemia, soita mulle. Puhelinnumeron löydät, kun painat tästä. Tjadaa, sieltä tuli meidän kuva pikkujouluista viime joulua ennen. Ei nyt mikään helmi, mutta onpa jotain. Ja tossa on toi mun puhelinnumero sekä sähköposti. Älä jää hätäilemään, ota muuhun yhteyttä.
Mä oon ihan silleen, no oon hirmu pelottava joo, tai sitten en. Kannattaa soittaa ja kysästä. Tsemppiä tilaamiseen. Saat totta kai myös soittaa mulle ja mä hoidan tilaamisen, mutta jos haluat hoitaa itse, niin onnistuu näin. Palataan taas. Morjes!